Mä olen Lauri Auttere, 23-vuotias kameramies. Mä olin tässä Kaukasuksessa kakkoskamerana ja Ossin kameraassistenttina. Kakkoskamera on se tyyppi, joka toimii kuvaajan oikeana käteenä, etsii niitä vastakuvia, tekee kuvituksia, ylipäätään täydentää sitä kuvaajan niin kuin haluamaa kuvamateriaalia. No mä olen yleensä se tyyppi, joka siinä vaiheessa, kun Ossi kuvaa Villeä, niin mä kuvaan sitä toista tyyppiä keskustelutilanteissa. Sitten kun siellä on jotain tällaisia, ajellaan autolla idyllisissä vuoristomaisemissa tyyppisiä kuvia, niin mä olen se, joka juoksee sinne ylärinteeseen ja ottaa sen kuvan. Päivät lähtee yleensä siitä, että ollaan majapaikassa ja sitten kasataan kamat, tullaan alas. Yleensä tavataan meidän kuskinkaa ja siinä niin kuin ollaan yleensä funtsittu ja mitä mennään tekemään ekana. Tavataan meidän ekat tyypit siltä päivältä ja sitten yleensä jossain kohtaa tehdään vähän pidempi matkustus jonnekin, niin kuin vaihdetaan paikkaa, ollaan oltu ehkä niin kuin yökaupungissa, sitten vaihdetaan toiseen kaupunkiin. Opiskelkaa venäjää näinä vaikeina aikoina.